Ellen White, suuri taistelu. Luenta jatkuu. 10. luku. Hurmahenget voitetaan. Lutherin salaperäinen katoaminen herätti tyrmistystä kaikkialla Saksassa. Liikkui hurjia huhuja, ja monet uskoivat, että hänet oli murhattu. Vallitsi suuri suru, ja monet sitoutuvat juhlallisella valalla kostamaan hänen kuolemansa. Lutherin viholliset olivat riemuinneet hänen oletetusta kuolemastaan. Nyt he pelästyivät kuullessaan hänen joutuneen vangiksi. Eräs heistä sanoi, ainoa pelastuksemme on siinä, että sytytämme soihdut ja etsimme Lutheria kaikkialta maailmasta ja annamme hänet takaisin kansalle, joka vaatii häntä. Uutinen siitä, että hän oli turvassa, joskin vankina, tyynytti kansan, samalla kun hänen kirjoituksiaan luettiin innokkaammin kuin koskaan ennen. Kasvavat joukot ryhtyivät tukemaan Jumalan sanaa puolustaneen sankarillisen miehen asiaa. Lutherin kylvämä siemen orasti kaikkialla. Hänen poissaolonsa teki sen, mitä hänen läsnäolonsa ei olisi voinut tehdä. Nyt kun heidän suuri johtajansa oli poissa, muut työntekijät ponnistelivat eteenpäin, jotta uljaasti aloitettu työ ei jäisi kesken. Saatana pyrki nyt pettämään ja tuhoamaan kansan, houkuttelemalla sitä hyväksymään väärän liikkeen oikean asemasta. Kuten ensimmäisellä vuosisadalla oli vääriä kristuksia, niin 16. vuosisadalla ilmaantui vääriä profeettoja. Jotkut kuvittelivat saavansa erityisiä ilmestyksiä taivaasta ja väittivät Jumalan lähettäneen heidät viemään eteenpäin uskonpuhdistusta, jonka he julistivat Lutherin vain heikosti panneen alulle. Todellisuudessa he olivat tekemässä tyhjäksi Lutherin saavutuksia. He hylkäsivät uskonpuhdistuksen perusperiaatteen, että Jumalan sana on uskon ja elämän ainoa riittävä ohje. Tuon erehtymättömän mittapuun he korvasivat omilla epävarmoilla tunteillaan ja vaikutelmillaan. Heihin liittyi muita kiihkomielisyyteen taipuvaisia henkilöitä. Näiden intoilijoiden toimet herättivät melkoista kohua. Luther oli saanut ihmiset tajuamaan uudistusten tarpeen, ja nyt näiden uusien profeettojen perusteettomat vaatimukset johtivat muutamia vilpittömiä ihmisiä harhaan. Liikkeen johtajat esittivät vaatimuksia Melanchtonille. Jumala on lähettänyt meidät opettamaan kansaa. Olemme olleet läheisessä yhteydessä Herraan. Tiedämme, mitä tulee tapahtumaan. Sanalla sanoen, olemme apostoleja ja profeettoja ja vetoamme tohtori Lutheriin. Uskonpuhdistajat olivat hämmentyneitä. Melanchton sanoi, näissä miehissä on todella erikoinen henki, mutta mikä henki? Toisaalta meidän on varottava sammuttamasta Jumalan henkeä, toisaalta taas katsottava, ettei saatanan henki johda meitä harhaan. Uuden opin hedelmiä. Ihmiset tulivat välinpitämättömiksi Raamatun suhteen tai hylkäsivät sen kokonaan. Opiskelijat halveksivat kaikkia rajoituksia, keskeyttivät opintonsa ja poistuivat yliopistosta. Miehet, jotka pitivät itseään pätevinä jatkamaan ja valvomaan uskonpuhdistustyötä, onnistuivat vain saattamaan sen tuhon partaalle. Paavin kannattajat saivat takaisin itseluottamuksensa ja huudahtivat, vielä yksi taistelu ja voitto on meidän. Kun Luther Wartburgissa kuuli, mitä oli tapahtunut, hän sanoi syvästi huolestuneena, olen koko ajan odottanut, että saatana lähettäisi meille tämän vitsauksen. Hän näki näiden profeettojen todellisen luonteen. Paavin ja keisarin vastustus ei ollut herättänyt hänessä näin suurta hämmennystä ja ahdistusta. Uskonpuhdistuksen pahimmat viholliset olivat nousseet sen ystäviksi tunnustautuvien joukosta kylvämään riitaa ja luomaan epäjärjestystä. Jumalan henki oli kannustanut Lutheria eteenpäin ja vienyt hänet pidemmälle kuin hän oli itse aikonut. Kuitenkin hän pelkäsi usein työnsä seurauksia. Jos tietäisin oppini vahingoittavan jotakin ihmistä,
yhtä ainoaa ihmistä, kuinka alhaista ja tuntematonta hyvänsä, mikä on mahdotonta, sillä se on itse evankeliumia, kuolisin mieluummin 10 kertaa kuin olisin peruuttamatta sitä. Myös Wittenberg oli joutumassa kiihkomielisyyden ja laittomuuden valtaan. Kaikkialla Saksassa Lutherin viholliset lukivat sen hänen syykseen. Katkerana hän kysyi, voiko tämä olla suuren uskonpuhdistustyön loppu? Kun hän jälleen paini Jumalan kanssa rukouksessa, rauha täytti hänen sydämensä. Työ ei ole minun, vaan sinun, hän sanoi. Silti hän päätti palata Wittenbergiin. Luther oli julistettu valtion kiroukseen. Vihollisilla oli lupa riistää hänen henkensä, eivätkä ystävät saaneet tarjota hänelle suojaa. Mutta hän näki evankeliumin työn olevan vaarassa ja lähti Herran nimessä pelottomasti taistelemaan uskon puolesta. Vaaliruhtinaalle Luther kirjoitti, lähden Wittenbergiin hallitsijoita ja vaaliruhtinaita korkeamman suojassa. En aio pyytää teidän ylhäisyytenne apua, ja sen sijaan, että anoisin suojelustanne, voisin pikemminkin suojella teitä. Mikään miekka ei voi edistää tätä asiaa. Jumalan täytyy yksinään tehdä kaikki. Toisessa kirjeessä Luther lisäsi, olen valmis saamaan osakseni teidän ylhäisyytenne tyytymättömyyden ja koko maailman vihan. Eivätkö Wittenbergiläiset ole minun lampaitani? Ja eikö minun tarvittaessa tule antautua kuoleman vaaraan heidän tähtensä? Sanan voima. Pian koko Wittenberg kohisi Lutherin paluusta ja tulevasta saarnasta. Kirkko täyttyi. Hän opetti ja nuhteli viisaasti ja lempeästi. Messu on paha asia. Jumala on sitä vastaan. Se pitäisi poistaa. Mutta älköön ketään vieroitettako siitä väkivalloin. Jumalan sanan on toimittava, ei meidän. Meillä on oikeus puhua, mutta väkivaltaan meillä ei ole oikeutta. Saarnatkaamme. Loppu kuuluu Jumalalle. Jos turvautuisin voimaan, mitä se hyödyttäisi? Jumala valloittaa sydämen, ja kun sydän on vallattu, kaikki on voitettu. Minä aion saarnata, keskustella ja kirjoittaa. Ketään en kuitenkaan pakota. Sillä usko on vapaaehtoinen asia. Ryhdyin vastustamaan paavia, aneita ja paavilaisia, mutta ilman väkivaltaa ja mellakointia. Esitin Jumalan sanaa, saarnasin ja kirjoitin. Muuta en tehnyt. Ja minun nukkuessani, sana jota olin saarnannut, tuotti paavin kirkolle niin suuren tappion, ettei yksikään ruhtinas tai keisari ole aiheuttanut sille sellaista vahinkoa. Itse en kuitenkaan tehnyt mitään. Sana teki kaiken yksin. Jumalan sana mursi hurmahenkisyyden lumouksen. Evankeliumi ohjasi eksyneet takaisin totuuden tielle. Useita vuosia myöhemmin kiihkomielisyys puhkesi uudelleen, paljon vakavammin seurauksin. Luther sanoi, heille Raamattu oli vain kuollut kirjain, ja he alkoivat kaikki huutaa, henki, henki. Mutta minä en totisesti seuraa heitä sinne, minne nuo henget johtavat. Thomas Müntzer, kiihkoilijoista toimeliain, oli erittäin kyvykäs mies, mutta kristinuskon ydintä hän ei ollut oppinut tuntemaan. Hän halusi innokkaasti uudistaa maailman, mutta kaikkien intolijoiden tavoin hän unohti, että uudistuksen tulee alkaa uudistajasta itsestään. Hän ei halunnut olla kenenkään alapuolella, ei edes Lutherin. Hän väitti, että Jumala oli antanut todellisen uudistuksen hänen tehtäväkseen. Tämän hengen omaavalla on oikea usko, vaikka hän ei koskaan elämänsä aikana näkisi Raamattua. Kiihkomieliset opettajat jättäytyivät mielijohteiden hallittaviksi, pitäen jokaista ajatusta ja vaikutelmaa Jumalan äänenä. Muutamat vieläpä polttivat Raamattunsa. Tuhannet ottivat vastaan Müntzerin opit. Pian hän julisti, että ruhtinaiden totteleminen merkitsi yritystä palvella sekä Jumalaa että Belialia. Müntzerin vallankumoukselliset opetukset tekivät ihmiset täysin holtittomiksi.
seurasi hirvittäviä taisteluja ja Saksan kentät peittyivät vereen. Luther kahden tulen välissä. Paavia kannattavat ruhtinaat väittivät, että kapina oli seurausta Lutherin opeista. Tämä syytös tuotti uskonpuhdistajalle suurta surua. Kuinka totuuden asia voitiin häpäistä samastamalla se alhaisimpaan kiihkomielisyyteen. Sitä paitsi kapinan johtajat vihasivat Lutheria. Hän ei ollut ainoastaan kiistänyt heidän väitteitään jumalallisesta innoituksesta, vaan myös julistanut heidät yhteiskuntaa vastustaviksi kapinallisiksi. Kostoksi he leimasivat hänet kelvottomaksi teeskentelijäksi. Paavin kannattajat odottivat näkevänsä uskonpuhdistuksen romahduksen. He syyttivät Lutheria niistäkin virheistä, joita hän oli mitä innokkaimmin pyrkinyt oikaisemaan. Kiihkoilijoiden puolue, joka aiheettomasti väitti tullensa kohdelluksi epäoikeudenmukaisesti, sai osakseen yleistä myötätuntoa, ja sen jäseniä alettiin pitää marttyyreina. Näin uskonpuhdistuksen vastustajat saivat osakseen sääliä ja kiitosta. Tässä vaikutti sama kapinahenki, joka ilmeni ensin taivaassa. Saatana yrittää jatkuvasti pettää ihmisiä ja saada heidät kutsumaan syntiä hurskaudeksi ja hurskautta synniksi. Tekopyhyydessä, vääristyneessä pyhityksessä näkyy yhä sama henki kuin Lutherin päivinä. Se kääntää ajatukset pois Raamatusta ja johtaa ihmiset seuraamaan tunteita ja mielijohteita pikemmin kuin Jumalan lakia. Luther torjui pelottomasti evankeliumiin kohdistuneet hyökkäykset. Hän taisteli paavin anastamaa arvovaltaa vastaan Jumalan sanalla ja torjui samalla järkkymättä hurmahenkisyyden, joka pyrki liittoutumaan uskonpuhdistuksen kanssa. Kumpikin vastustava ryhmä syrjäytti Raamatun ja korotti ihmisviisauden totuuden lähteeksi. Rationalismi palvoo järkeä ja tekee siitä uskonnon mittapuun. Rooman paavius, joka väittää omistavansa suoraan apostolilta perityn innoituksen, mahdollistaa kohtuuttomuuden ja turmeluksen kätkemisen apostolisen valtakirjan pyhyyden alle. Innoitus, jonka Müntzer väitti omistavansa, oli mielikuvituksen tuotetta. Aito kristinusko ottaa Jumalan sanan kaiken innoituksen koetinkiveksi. Palattuaan Wartburgista Luther vei päätökseen Uuden testamentin kääntämisen, ja pian sen jälkeen evankeliumi annettiin Saksan kansalle sen omalla kielellä. Kaikki, jotka rakastivat totuutta, ottivat tämän käännöksen iloiten vastaan. Papit pelästyivät nyt ajatusta, että tavallinen kansa voisi keskustella heidän kanssaan Jumalan sanasta ja että heidän oma tietämättömyytensä näin paljastuisi. Rooma käytti kaiken arvovaltansa estääkseen Raamatun levittämisen. Mutta mitä innokkaammin Raamattua vastustettiin, sitä innokkaammin kansa halusi tietää, mitä se todella opetti. Kaikki lukutaitoiset kuljettivat sitä mukanaan ja olivat tyytyväisiä vasta, kun olivat opetelleet siitä ulkoa pitkiä katkelmia. Luther aloitti välittömästi Vanhan testamentin kääntämisen. Lutherin kirjoitukset olivat haluttuja sekä kaupungeissa että maaseudulla. Mitä Luther ystävineen kirjoitti, sen muut levittivät. Munkit, jotka olivat vakuuttuneita luostarivelvoitusten laittomuudesta, mutta joilla ei ollut riittävästi tietoa julistaakseen Jumalan sanaa, myivät Lutherin ja hänen ystäviensä kirjoja. Pian näitä rohkeita kirjallisuuden levittäjiä oli kaikkialla Saksassa. Raamattua tutkitaan kaikkialla. Iltaisin kyläkoulujen opettajat lukivat Raamattua takkatulen ääreen kokoontuneille pienille ryhmille. Joka kerta muutamat vakuuttuivat totuudesta. Kun sinun sanasi avautuu, se valaisee. Tyhmäkin saa siitä ymmärrystä. Paavin kannattajat, jotka olivat jättäneet Raamatun tutkimisen papeille ja munkeille, vaativat nyt heitä todistamaan uudet opit vääriksi. Mutta koska papit ja munkit eivät tunteneet Raamattua, he kärsivät täydellisen tappion.
Ikävä kyllä, kirjoitti eräs katolilainen, Luther on taivuttanut seuraajansa uskomaan yksin Raamattuun. Väkijoukot kerääntyivät kuulemaan totuutta, jota vähäisen koulutuksen saaneet miehet julistivat. Suurten miesten häpeällinen tietämättömyys paljastui, kun heidän väitteisiinsä vastattiin Jumalan sanan yksinkertaisilla opetuksilla. Työmiehet, sotilaat, naiset ja vieläpä lapsetkin tunsivat Raamatun paremmin kuin papit ja oppineet tohtorit. Jalot nuorukaiset ryhtyivät opiskelemaan, tutkimaan Raamattua ja perehtymään ikivanhoihin mestariteoksiin. Koska näillä nuorilla miehillä oli vireä mieli ja uljas sydän, he hankkivat nopeasti niin laajat tiedot, ettei kukaan pystynyt pitkään aikaan kilpailemaan heidän kanssaan. Ihmiset havaitsivat uusien oppien tyydyttävän sisäiset tarpeensa ja käänsivät selkänsä niille, jotka niin kauan olivat ruokkineet heitä taikauskoisten riittien ja perimätiedon akanoilla. Kun totuuden opettajia ryhdyttiin vainoamaan, he noudattivat Kristuksen sanoja. Kun teitä yhdessä kaupungissa vainotaan, paetkaa toiseen. Pakolaiset löysivät aina vieraanvaraisesti avatun oven, ja niin he saarnasivat Kristusta, milloin kirkossa, milloin kodeissa tai ulkosalla. Totuus levisi vastustamattomalla voimalla. Turhaan kirkolliset ja maalliset viranomaiset turvautuivat vankeuteen, kidutukseen, tuleen ja miekkaan. Tuhannet uskovat sinetöivät uskonsa verellään, ja vaino vain nopeutti totuuden leviämistä. Fanaattisuus, jota saatana yritti siihen liittää, teki saatanan työn ja Jumalan työn eron entistä selvemmäksi. 11. luku. Ruhtinaiden protesti. Suuremmoisimpia todistuksia, mitä milloinkaan on annettu uskonpuhdistuksen puolesta, oli Saksan ruhtinaiden protesti Speyerin valtiopäivillä 1529. Näiden Jumalan miesten rohkeus ja lujuus hankki tuleville sukupolville oman tunnon vapauden ja antoi uudistetulle kirkolle nimen protestanttinen. Jumalan kaitselmus oli pitänyt totuutta vastustavat voimat kurissa. Kaarle V oli halukas murskaamaan uskonpuhdistuksen, mutta aina kun hän kohotti kätensä iskuun, hänet pakotettiin puolustuskannalle. Yhä uudelleen Turkin sotajoukot ilmaantuivat ratkaisevalla hetkellä rajalle, tai Ranskan kuningas tai paavi itse ryhtyi sotaan häntä vastaan. Näin uskonpuhdistus sai rauhassa vahvistua ja levitä kansainvälisten kiistojen ja sekasorron keskellä. Viimein paavia kannattavat hallitsijat ryhtyivät yhdessä toimiin uskonpuhdistajia vastaan. Keisari kutsui koolle valtiopäivät Speyeriin kerettiläisyyden murskaamiseksi. Jos tuhoaminen ei onnistuisi rauhallisin keinoin, Kaarle oli valmis tarttumaan miekkaan. Paavin kannattajat osoittivat julkisesti vihamielisyyttään uskonpuhdistajia kohtaan. Melanchthon sanoi, me olemme maailman pohjasakkaa, kaikkien inhon kohde, mutta Kristus tulee katsomaan heikon kansansa puoleen ja suojelemaan sitä. Speyerin asukkaat janosivat Jumalan sanaa, ja kiellosta piittaamatta tuhannet kokoontuivat Saksin vaaliruhtinaan kappelissa järjestettyihin Jumalan palveluksiin. Tämä joudutti ratkaisua. Uskonnollinen suvaitsevaisuus oli lailla vahvistettu, ja evankeliset valtiot olivat päättäneet vastustaa oikeuksiensa loukkaamista. Luther ei voinut tulla paikalle, mutta hänen tilallaan olivat hänen työtoverinsa ja ruhtinaat, jotka Jumala oli kutsunut puolustamaan asiaansa. Saksin Friedrich oli kuollut, mutta Juhana Herttua, hänen seuraajansa, oli ottanut uskonpuhdistuksen iloiten vastaan ja osoitti suurta rohkeutta. Papit vaativat uskonpuhdistuksen hyväksyneitä valtioita alistumaan Rooman tuomiovaltaan. Uskonpuhdistajat taas eivät voineet myöntyä siihen, että Rooma alistaisi jälleen valvontaansa valtiot, jotka olivat ottaneet vastaan Jumalan sanan. Lopulta ehdotettiin, että Wormsin julistus pidettäisiin voimassa siellä, missä uskonpuhdistusta ei vielä ollut pantu toimeen,
ja että missä kansaa ei voinut alistaa siihen ilman kapinan vaaraa, siellä ei ainakaan pantaisi toimeen uusia muutoksia. Ei estettäisi messun järjestämistä, eikä sallittaisi yhdenkään roomalaiskatolisen kääntyä luterilaisuuteen. Valtiopäivät hyväksyi ehdotuksen pappien ja prelaattien suureksi tyydytykseksi. Tärkeitä kysymyksiä vaakalaudalla. Jos tämä julistus saatettaisiin voimaan, uskon puhdistusta ei voitaisi laajentaa, eikä sen perustusta vahvistaa, siellä missä se oli pantu toimeen. Sananvapaus kiellettäisiin. Kääntymyksiä ei sallittaisi. Maailman toiveet näyttivät raukeavan tyhjiin. Evankeliset katsoivat toisiaan tyrmistyneinä. Mitä on tehtävä? Pitääkö uskonpuhdistuksen johtajien alistua ja hyväksyä julistus? Luterilaisille ruhtinaille taattiin vapaa uskonnon harjoitus. Sama suosion osoitus myönnettiin niille alamaisille, jotka ennen julistuksen antamista olivat ottaneet vastaan puhdistetun opin. Eikö heidän tulisi tyytyä tähän? Onneksi he panivat merkille periaatteen, jolle tämä sopimus perustui, ja toimivat uskossa. Mikä se periaate oli? Että Roomalla oli oikeus pakottaa omaa tuntoa ja kieltää vapaa tutkimus. Mutta eivätkö he itse samoin kuin heidän protestanttiset alamaisensa saisi nauttia uskonnon vapaudesta? Kyllä, sopimuksessa erikseen mainittuna suosion osoituksena, mutta ei oikeutena. Sopimuksen hyväksyminen olisi itse asiassa myöntymistä siihen, että uskonnon vapaus olisi rajoitettava luterilaiseen saksiin, ja että muualla kristikunnassa vapaa tutkimus ja puhdistetun uskon tunnustaminen olivat rikoksia, joista rangaistaisiin vankeudella ja polttoroviolla. Voisivatko he myöntyä rajoittamaan uskonnonvapauden tietylle alueelle? Voisivatko uskonpuhdistajat vakuuttaa viattomuuttaan niiden satojen ja tuhansien vereen, jotka sopimuksen vuoksi joutuisivat antamaan henkensä paavillisissa maissa? Torjukaamme tämä päätös, ruhtinaat sanoivat. Oman tunnon asioissa ei enemmistöllä ole valtaa. Oman tunnon vapauden suojeleminen on valtion velvollisuus, eikä sillä muuta valtaa uskonnollisissa kysymyksissä olekaan. Paavin kannattajat päättivät tukahduttaa tämän röyhkeän itsepäisyyden. Vapaakaupunkien edustajia vaadittiin ilmoittamaan, suostuisivatko he sopimuksen ehtoihin. He pyysivät lykkäystä, mutta turhaan. Lähes puolet asettui tukemaan uskonpuhdistajia, tietäen, että seurauksena olisi arvostelua ja vainoja. Eräs heistä sanoi, meidän täytyy joko kieltää Jumalan sana tai tulla poltetuksi. Ruhtinaiden ratkaisu. Kuningas Ferdinand, keisarin edustaja, koetti suostutella. Hän pyysi ruhtinaita hyväksymään päätöksen vakuuttaen, että keisari olisi heihin erittäin tyytyväinen. Mutta nämä uskolliset miehet vastasivat tyynesti, me tottelemme keisaria kaikessa, mikä edistää rauhaa ja Jumalan kunniaa. Lopulta kuningas ilmoitti, että he eivät voineet muuta kuin alistua enemmistön päätökseen. Tämän lausuttuaan hän poistui antamatta uskonpuhdistajille tilaisuutta vastata. He lähettivät lähetystön pyytämään kuningasta palaamaan. Hän vastasi, asia on päätetty. Teidän on pakko alistua. Keisarillinen puolue kuvitteli, että keisarin ja paavin kannattajat olivat vahvoja ja uskonpuhdistajat heikkoja. Jos uskonpuhdistajat olisivat turvautuneet yksin inhimilliseen apuun, he olisivatkin olleet niin voimattomia kuin paavilaiset luulivat. Mutta he vetosivat valtiopäivien päätöksestä Jumalan sanaan ja Kaarle-keisarin sijasta Jeesukseen Kristukseen, kuninkaiden kuninkaaseen ja herrojen herraan. Koska Ferdinand oli kieltäytynyt ottamasta heidän vilpitöntä vakaumustaan huomioon, ruhtinaat päättivät olla välittämättä hänen poissaolostaan ja esittää viipymättä vastalauseensa kansalliselle neuvostolle. Laadittiin juhlallinen julistus, joka esitettiin valtiopäiville. Täten vakuutamme, että me itsemme ja kansamme puolesta
Emme hyväksy emmekä noudata ehdotettua säädöstä yhdessäkään kohdassa, joka on vastoin Jumalaa, hänen pyhää sanansa, meidän omaa tuntoamme ja sielumme pelastusta. Tästä syystä hylkäämme päällemme asetetun ikeen. Samalla odotamme hänen keisarillisen majesteettinsa kohtelevan meitä, kuten kristitty ruhtinas, joka rakastaa Jumalaa yli kaiken. Me olemme valmiit osoittamaan hänelle, kuten teille, armolliset herrat, sitä rakkautta ja kuuliaisuutta, joka on kohtuullinen ja lainmukainen velvollisuutemme. Enemmistö hämmästyi ja säikähti vastalauseen esittäjien rohkeutta. Erimielisyydet, taistelut ja verenvuodatus näyttivät väistämättömiltä. Mutta uskonpuhdistajat luottivat kaikkivaltiaan käsivarteen ja olivat rohkeita ja lujia. Tämän kuuluisan vastalauseen periaatteet muodostavat protestantismin ytimen. Protestantismi asettaa omantunnon vapauden viranomaisten yläpuolelle ja Jumalan sanan arvovallan näkyvän seurakunnan yläpuolelle. Se sanoo profeettojen ja apostolien tavoin, ennemmin tulee totella Jumalaa kuin ihmisiä. Kaarle viidennen kruunun edessä se kohottaa Jeesuksen Kristuksen kruunun. Speyerin vastalause oli vakava todistus uskonnollista suvaitsemattomuutta vastaan ja vakuutus kaikkien ihmisten oikeudesta palvella Jumalaa omantuntonsa mukaisesti. Näiden jalojen uskonpuhdistajien kokemus tarjoaa opetuksen kaikille myöhemmille ajoille. Saatana vastustaa yhä Raamatun asettamista elämän ohjeeksi. Meidän on palattava protestantismin suureen periaatteeseen, Raamattu ja yksin Raamattu, uskon ja elämän ohjeeksi. Saatana työskentelee yhä uskonnon vapauden hävittämiseksi. Se antikristillinen valta, jonka protestin esittäjät Speyerissä torjuivat, pyrkii nyt saamaan takaisin menetetyn valta-asemansa. Augsburgin valtiopäivät. Kuningas Ferdinand oli kieltäytynyt kuulemasta evankelisia ruhtinaita, mutta lopettaakseen valtakuntaa häiritsevät erimielisyydet, Karle V kutsui seuraavana vuonna valtiopäivät koolle Augsburgiin. Hän ilmoitti aikovansa johtaa niitä itse. Protestanttien johtajat kutsuttiin paikalle. Saksin vaaliruhtinaan neuvonantajat kehottivat häntä pysymään poissa valtiopäiviltä. Eikö se ole kaiken vaarantamista, että sulkeutuu kaupungin muurien sisäpuolelle voimakkaan vihollisen kanssa? Mutta toiset vakuuttivat uljaasti. Ruhtinaat käyttäytykööt rohkeasti, niin Jumalan asia voittaa. Jumala on uskollinen. Hän ei hylkää meitä, Luther sanoi. Vaaliruhtinas seurueineen lähti Augsburgiin. Monet kulkivat eteenpäin synkkinä ja huolestuneina. Mutta Luther, joka seurasi heitä Coburgiin saakka, vahvisti heidän uskoaan laulamalla matkan aikana kirjoittamansa virren Jumala ompi linnamme. Innoittavat sävelet saivat monen raskaan sydämen kevenemään. Uskonpuhdistusta kannattavat ruhtinaat olivat päättäneet esittää valtiopäiville raamatullisilla todisteilla vahvistetun julkilausuman näkemyksistään. Sen valmistaminen uskottiin Lutherin, Melanchtonin ja heidän työtoveriensa tehtäväksi. Protestantit hyväksyivät tämän tunnustuksen ja kokoontuivat allekirjoittamaan asiakirjan. Uskonpuhdistajat pitivät tärkeänä, ettei heidän asiaansa sekoitettaisi poliittisiin kysymyksiin. Kun kristityt ruhtinaat astuivat esiin allekirjoittaakseen tunnustuksen, Melanchton meni väliin ja sanoi, näiden seikkojen esittäminen kuuluu teologeille ja saarnaajille. Varatkaamme maan mahtavien arvovalta muille asioille. Jumala varjelkoon teitä sulkemasta minua pois, Saksin Juhana sanoi. Olen päättänyt tehdä, mikä oikein on, kruunustani välittämättä. Haluan tunnustaa Herran. Vaaliruhtinashattuni ja kärpännahkaviittani eivät ole minulle yhtä kalliita kuin Jeesuksen Kristuksen risti. Eräs toinen ruhtinas sanoi tarttuessaan kynään, jos minun Herrani Jeesuksen Kristuksen kunnia vaatii, olen valmis luopumaan omaisuudestani ja elämästäni.
Mieluummin luovun alamaisistani ja ruhtinaskunnastani. Mieluummin jätän isieni maan sauva kädessä, hän jatkoi, kuin hyväksyn muita oppeja kuin sen, joka on tässä tunnustuksessa. Sovittu aika tuli. Vaaliruhtinaiden ja ruhtinaiden ympäröimä Karle V otti protestanttiset uskonpuhdistajat vastaan. Tuossa kunnianarvoisessa kokouksessa esitettiin selvästi niin evankeliumin totuudet kuin paavin kirkon erehdykset. Tuota päivää on kutsuttu uskonpuhdistuksen suurimmaksi päiväksi ja yhdeksi kunniakkaimmista kristikunnan ja ihmiskunnan historiassa. Wormsissa Wittenbergin munkki oli seisonut yksin. Nyt hänen tilallaan olivat valtakunnan mahtavimmat ruhtinaat. Olen suunnattoman iloinen, Luther kirjoitti, kun olen saanut elää tähän hetkeen, jolloin näin maineikkaat tunnustajat ovat julkisesti korottaneet Kristusta näin kunnianarvoisessa kokouksessa. Se, mitä keisari oli kieltänyt saarnaamasta kirkossa, julistettiin nyt palatsissa. Mitä monet olivat pitäneet sopimattomana palvelijoidenkin korville, sitä kuuntelivat nyt ihmetellen valtakunnan herrat ja valtiaat. Saarnaajina olivat kruunatut ruhtinaat ja saarnana Jumalan kuninkaallinen totuus. Sitten apostolisen ajan ei ole ollut suurempaa teosta eikä mahtavampaa tunnustusta. Lutherin tärkeimpiä periaatteita oli, ettei uskonpuhdistukselle tullut pyytää maallisen vallan tukea. Hän iloitsi siitä, että valtakunnan ruhtinaat tunnustivat evankeliumin, mutta kun he ehdottivat puolustusliiton muodostamista, hän totesi, että Jumala yksin puolustaisi evankeliumin oppia. Kaikki ehdotetut poliittiset varotoimet johtuivat hänen mielestään arvottomasta pelosta ja synnillisestä epäluottamuksesta. Viitatessaan myöhemmin uskonpuhdistusta tukevien ruhtinaiden suunnittelemaan liittoon, Luther ilmoitti, että ainoa ase tässä taistelussa olisi hengen miekka. Saksin vaaliruhtinaalle hän kirjoitti, "Me emme voi puhtaalla omalla tunnolla hyväksyä ehdotettua liittoa. Kristuksen ristiä on kannettava. Älköön teidän ylhäisyytenne pelätkö. Me saamme rukouksillamme aikaan enemmän kuin vihollisemme kerskailuillaan." Salaisesta rukouspaikasta lähti voima, joka järkytti maailmaa uskonpuhdistuksessa. Luther ei antanut päivänkään kulua käyttämättä vähintään 3 tuntia rukoukseen. Huoneensa yksinäisyydessä hänen kuultiin vuodattavan sielunsa Jumalan eteen, sanoissa, jotka olivat täynnä kunnioitusta, pelkoa ja toivoa. Melanchthonille hän kirjoitti, "Jos asia on väärä, luovu siitä. Jos asia on oikea, miksi epäilisimme hänen lupauksiaan, joka käskee meidän nukkua ilman pelkoa?" Protestanttiset uskonpuhdistajat olivat rakentaneet Kristukselle. Tuonelan portit eivät heitä voittaneet. 12. luku. Päivä sarastaa Ranskassa. Speyerin vastalausetta ja Augsburgin tunnustusta seurasivat taistelun ja pimeyden vuodet. Erimielisyyksien heikentämä protestantismi näytti tuhoon tuomitulta. Mutta näennäisen voittonsa hetkellä keisari kärsi tappion. Lopulta hänen oli pakko suvaita oppeja, joiden tuhoaminen olisi ollut hänen kunnianhimoisin tavoitteensa. Hän näki sotajoukkojensa häviävän sodassa, varojensa hupenevan, kapinan uhkaavan monia valtakuntansa alueita, samalla kun usko, jonka hän oli yrittänyt tukahduttaa, levisi kaikkialla. Karle V oli taistellut kaikkivaltiasta vastaan. Jumala oli sanonut, tulkoon valkeus, mutta keisari oli yrittänyt pitää yllä pimeyttä. Pitkän taistelun uuvuttamana hän luopui valtaistuimesta ja hautautui luostariin. Sveitsissä monet kantonit ottivat vastaan reformoidun uskon, kun taas toiset pitäytyvät Rooman uskon tunnustukseen. Vaino johti sisällissotaan. Zwingli ja monet muut uskonpuhdistuksen kannattajat kaatuivat kappelin verisellä kentällä.
Rooma riemuitsi voitosta ja näytti monin paikoin saavan takaisin kaiken, mitä oli menettänyt. Mutta Jumala ei ollut hylännyt asiaansa eikä kansaansa. Hän kutsui työntekijöitä viemään uudistusta eteenpäin muissa maissa. Ensimmäisiä niistä, jotka näkivät valon Ranskassa, oli Pariisin yliopiston professori Lefebvre. Muinaista kirjallisuutta tutkiessaan hän kiinnitti huomionsa Raamattuun ja sisällytti sen opiskelijoidensa ohjelmaan. Hän oli ryhtynyt kirjoittamaan pyhimysten ja marttyyrien historiaa kirkon legendojen pohjalta ja päässyt huomattavan pitkälle, kun hän tuli ajatelleeksi, että voisi saada apua Raamatusta, ja niin hän aloitti sen tutkimisen. Sieltä hän tosiaan löysi pyhimyksiä, joskaan ei sellaisia, joista Rooman kalenteri kertoi. Inhon valtaamana hän jätti valitsemansa työn ja omistautui Jumalan sanan tutkimiseen. Vuonna 1512, ennen kuin Luther ja Zwingli olivat aloittaneet uskonpuhdistustyön, Lefebvre kirjoitti: Jumala antaa meille uskon perusteella sen vanhurskauden, joka yksin armosta vanhurskauttaa ikuiseen elämään. Ja samalla kun hän opetti kunnian pelastuksesta kuuluvan yksin Jumalalle, hän vakuutti, että ihmisen velvollisuus on olla kuuliainen. Muutamat Lefebvren oppilaista kuuntelivat innokkaasti hänen sanojaan ja jatkoivat totuuden julistamista, kauan sen jälkeen kun opettajan ääni oli vaiennut. Yksi heistä oli William Farrell. Tämä hurskaiden vanhempien poika ja innokas Rooman kirkon kannattaja halusi tuhota kaikki, jotka uskalsivat vastustaa kirkkoa. Kiristelin hampaitani kuin raivokas susi, kuullessani jonkun puhuvan paavia vastaan, hän kirjoitti myöhemmin. Mutta pyhimysten palvonta, rukoileminen alttareilla ja pyhäinjäännösarkkujen koristaminen lahjoilla ei tuonut sielun rauhaa. Häntä painoi synnin tunto, jota mitkään katumusharjoitukset eivät poistaneet. Hän kuunteli Lefebvren sanoja: me pelastumme armosta. Kristuksen risti yksin avaa taivaan portit ja sulkee helvetin portit. Paavalin kääntymystä muistuttava kokemus vei Farellin perinnäistapojen orjuudesta Jumalan lasten vapauteen. Hän kertoi muuttuneensa saaliinhimoisesta sudesta rauhalliseksi, vaarattomaksi karitsaksi, joka oli kokonaan luopunut paavista ja jättänyt sydämensä Jeesukselle Kristukselle. Lefebvren levittäessä valoa opiskelijoiden parissa, Farrell lähti julistamaan totuutta julkisesti. Eräs kirkon arvohenkilö, Meoxin piispa, liittyi heihin pian. Muitakin opettajia osallistui evankeliumin julistamiseen, ja se sai kannattajia käsityöläisten ja talonpoikien kodeista aina kuninkaan palatsiin saakka. Frans ensimmäisen sisar otti vastaan puhdistetun uskon. Suurin toivein uskonpuhdistajat odottivat aikaa, jolloin koko Ranska olisi voitettu evankeliumille. Ranskankielinen Uusi testamentti. Mutta heidän toiveensa eivät toteutuneet. Koettelemukset ja vainot odottivat Kristuksen opetuslapsia. Ensin tuli kuitenkin rauhallinen aika, jotta he saisivat voimaa myrskyn kohtaamiseen. Uskonpuhdistus edistyi nopeasti. Lefebvre ryhtyi kääntämään Uutta testamenttia, ja samaan aikaan kun Lutherin saksalainen Raamattu ilmestyi Wittenbergin painosta, ranskalainen Uusi testamentti julkaistiin Meoxissa. Pian Meoxin asukkaat omistivat pyhät kirjoitukset. Työmiehet pelloilla ja käsityöläiset työpajoissaan saivat piristystä päivittäiseen aherrukseensa keskustelemalla Raamatun kalliista totuuksista. Vaikka oppimattomat ja uutterat talonpojat kuuluivat alimpaan luokkaan, heidän elämässään näkyi Jumalan armon uudistava, kohottava voima. Meoxissa syttynyt valo ulotti säteensä kauas. Käännynäisten luku lisääntyi joka päivä. Kuningas piti jonkin aikaa papiston raivon kurissa, mutta lopulta paavilliset johtajat saivat tahtonsa läpi. Polttoroviot syttyivät. Monet todistivat totuudesta liekkien keskellä. Linnojen ja palatsien mahtavissa saleissa
oli kuninkaallisia henkilöitä, joille totuus oli rikkautta, korkeaa asemaa ja vieläpä elämää kalliimpi. Louis de Bergin oli jaloa sukua, innokas tutkija, hyväkäytöksinen ja moraaliltaan moitteeton. Hän kruunasi kaikki muut hyveensä halveksimalla syvästi luterilaisuutta. Mutta kun sallimus johti hänet tutkimaan Raamattua, hän hämmästyi löytäessään sieltä ei Rooman, vaan Lutherin opit. Hän omistautui evankeliumin asialle. Ranskalaiset Rooman kirkon kannattajat heittivät hänet harhaoppisena vankilaan, mutta kuningas vapautti hänet. Vuosikausia Frans horjui Rooman ja uskonpuhdistuksen välillä. 3 kertaa paavilliset viranomaiset vangitsivat Berginin, mutta kuningas ei halunnut jättää häntä papiston vihan uhriksi, vaan vapautti hänet joka kerta. Berguinia varoitettiin toistuvasti vaarasta, joka uhkasi häntä Ranskassa, ja häntä kehotettiin seuraamaan niiden esimerkkiä, jotka olivat löytäneet turvan vapaaehtoisessa maanpakolaisuudessa. Mutta Berginin into vain lisääntyi. Hän päätti ryhtyä entistä rohkeampiin toimiin. Hän ei ainoastaan puolustaisi totuutta, vaan myös hyökkäisi valhetta vastaan. Hänen innokkaimpia vastustajiaan olivat Pariisin yliopiston teologisen tiedekunnan oppineet munkit, jotka kuuluivat maan korkeimpiin kirkollisiin viranomaisiin. Näiden tohtorien kirjoituksista Bergin poimi 12 väittämää, joiden hän julkisesti totesi olevan vastoin Raamattua, ja pyysi kuningasta toimimaan riita-asiassa tuomarina. Hallitsija iloitsi saadessaan nöyryyttää ylimielisiä munkkeja ja pyysi heitä puolustamaan asiaansa Raamatulla. Tästä aseesta he eivät juuri hyötyisi, sillä he osasivat käyttää paremmin kidutusta ja polttoroviota. Nyt he huomasivat olevansa putoamaisillaan kuiluun, johon he olivat halunneet syöstä Berginin, ja ryhtyivät etsimään ulospääsyä. Samaan aikaan oli vahingoitettu eräässä kadunkulmassa sijaitsevaa neitsyt Marian kuvaa. Paikalle kokoontui paljon väkeä murehtimaan ja paheksumaan tapahtunutta. Kuningas liikuttui syvästi. "Nämä ovat Berginin oppien hedelmiä," munkit huusivat. "Tämä luterilainen salaliitto uhkaa kaikkea, uskontoa, lakeja, vieläpä itse valtaistuinta." Kuningas poistui Pariisista ja munkit saivat tehdä mitä tahtoivat. Kuulustelun jälkeen Bergin tuomittiin kuolemaan ja tuomio pantiin täytäntöön samana päivänä, jotta Frans ei ehtisi pelastaa häntä. Tapahtumaa todistamaan kokoontui puolen päivän aikaan valtava väkijoukko ja monet kummastuivat nähdessään, että uhri oli valittu Ranskan parhaimmasta ja loistavimmasta aatelisperheestä. Hämmästys, närkästys, iva ja katkera viha synkensivät vellovan väkijoukon kasvot, mutta yksillä kasvoilla ei näkynyt varjon varjoa. Marttyyri tunsi vain Herransa läsnäolon. Berginin kasvoilla säteili taivaallinen valo. Hänellä oli yllään samettiviitta, satiini- ja damastitakki sekä kullalla kirjailut housut. Hän todistaisi pian uskostaan kuninkaiden kuninkaan edessä, eikä yksikään surun merkki saanut himmentää hänen iloaan. Kun kulkue eteni hitaasti katujen tungoksessa, ihmiset hämmästelivät hänen voitonriemuista olemustaan. Hän oli kuin henkilö, joka istuu temppelissä mietiskelemässä pyhiä asioita, he sanoivat. Berguin Roviolla. Roviolla Berguin yritti lausua kansalle muutaman sanan, mutta munkit ryhtyivät huutamaan ja sotilaat kalisuttamaan aseitaan niin, että marttyyrin ääni hukkui meluun. Näin sivistyneen Pariisin korkeimmat kirkolliset viranomaiset antoivat 1529 kehnon esimerkin vuoden 1793 väestölle siitä, miten kuolevan pyhät sanat vaiennetaan mestauslavalla. Bergin tukehtui ja liekit kuluttivat hänen ruumiinsa. Puhdistetun uskon opettajat lähtivät muille kentille. Lefebvre meni Saksaan. Farel palasi syntymäkaupunkinsa Itä-Ranskaan levittämään valoa lapsuutensa kotiseudulle. Totuus, jota hän opetti, löysi kuulijoita. Pian hänet karkotettiin kaupungista.
Hän kierteli kylissä opettaen kodeissa ja syrjäisillä niityillä, yöpyön metsissä ja luolissa, joissa hän oli poikana viettänyt aikaansa. Kuten apostolien päivinä, vaino oli ollut eduksi evankeliumille. Pariisista ja Meoksista karkotetut, jotka näin olivat hajaantuneet, kulkivat seudulta toiselle ja levittivät evankeliumin sanaa. Näin valo levisi moniin Ranskan syrjäisiin maakuntiin. Calvin saa kutsun. Eräässä Pariisin tiedekunnassa oli hiljainen, ajatteleva nuorukainen, joka tunnettiin moitteettomasta elämästään, terävästä älystään ja hartaasta uskonnollisuudestaan. Hänen nerokkuutensa ja ahkeruutensa tekivät hänestä tiedekunnan ylpeyden, ja kaikki olivat varmoja, että Jan Calvinista tulisi kirkon taitavimpia puolustajia. Mutta jumalallisen valon säde läpäisi Calvinia ympäröivät skolastiikan ja taikauskon muurit. Calvinin serkku Olivetan oli liittynyt uskonpuhdistajiin. Nämä kaksi sukulaista keskustelivat kristikuntaa puohuttavista asioista. Maailmassa on vain kaksi uskontoa, protestanttinen Olivetan sanoi. Ensimmäinen, ihmisten keksimä uskonto, opettaa, että pelastus saadaan juhlamenoilla ja hyvillä töillä. Toinen uskonto on ilmoitettu Raamatussa. Sen mukaan pelastus tulee yksin Jumalan vapaasta armosta. Minä en halua kuulla sanakaan uusista opeistasi, Calvin huudahti. Väitätkö, että olen koko ikäni ollut väärässä? Mutta huoneensa yksinäisyydessä hän pohti serkkunsa sanoja. Hän näki itsensä ilman välittäjää, pyhän ja oikeudenmukaisen tuomarin edessä. Hyvät teot ja kirkon juhlamenot eivät pystyneet sovittamaan syntiä. Rippi- ja katumusharjoitukset eivät voineet sovittaa ihmistä Jumalan kanssa. Evankeliumia Ranskalle. Kerran Calvin sattui menemään eräälle kaupungin toreista ja näki siellä harhaoppisen polttamisen. Tuon pelottavan kuoleman tuskista ja kirkon kammottavasta tuomiosta huolimatta, marttyyri osoitti sellaista uskoa ja rohkeutta, että nuori opiskelija ahdistui verratessaan sitä omaan epätoivoonsa ja pimeyteensä. Hän tiesi, että harhaoppiset perustivat uskonsa Raamattuun. Hän päätti ryhtyä tutkimaan sitä, löytääkseen heidän ilonsa salaisuuden. Raamatusta hän löysi Kristuksen. Oi isä, hän huudahti, hänen uhrinsa on tyynyttänyt vihasi. Hänen verensä on pessyt pois epäpuhtauteni. Hänen ristinsä on kantanut kiroukseni. Hänen kuolemansa on sovittanut minut. Sinä olet koskettanut sydäntäni, jotta inhoaisin kaikkia muita ansioita, paitsi Jeesuksen ansioita. Nyt hän päätti omistaa elämänsä evankeliumille. Mutta hän oli luonteeltaan arka ja halusi vielä opiskella. Ystävien vakavat vetoomukset saivat hänet kuitenkin lopulta suostumaan julkiseksi opettajaksi. Hänen sanansa olivat kuin maata virkistävänsä kaste. Hän oli nyt erässä maaseutukaupungissa, prinsessa Margaretan suojeluksessa. Prinsessa rakasti evankeliumia ja suojeli sen kannattajia. Calvin aloitti työnsä ihmisten kodeissa. Ne, jotka kuulivat sanoman, veivät hyvän uutisen muille. Hän jatkoi työtään ja laski perustuksen seurakunnille, jotka todistaisivat pelottomasti totuuden puolesta. Pariisille esitettäisiin uusi kutsu ottaa vastaan evankeliumi. Lefebvren ja Farellin kutsu oli torjuttu, mutta tuon suuren pääkaupungin kaikki kansanluokat kuulisivat sanoman uudelleen. Kuningas ei ollut vielä asettunut täysin Rooman puolelle uskonpuhdistusta vastaan. Margareta päätti, että puhdistettua uskoa tulisi saarnata Pariisissa. Hän käski erästä protestanttista sananjulistajaa saarnaamaan kirkossa. Koska paavilliset kirkonmiehet eivät sallineet tätä, prinsessa avasi palatsin sananjulistustyölle. Ilmoitettiin, että joka päivä pidettäisiin saarna ja kansaa kutsuttiin osallistumaan.
Joka päivä saapui tuhansia. Kuningas käski avata 2 Pariisin kirkkoa. Koskaan ei Jumalan sana ollut sillä lailla koskettanut kaupunkia. Kohtuullisuus, puhtaus, järjestys ja ahkeruus syrjäyttivät juoppouden, irstauden, riidat ja joutilaisuuden. Monet ottivat evankeliumin vastaan, mutta kansan enemmistö torjui sen. Paavin kannattajat pääsivät jälleen voitolle. Kirkot suljettiin uudelleen ja polttorovio pystytettiin. Calvin oli yhä Pariisissa. Lopulta viranomaiset päästivät ja päättivät viedä hänet roviolle. Hän ei epäillyt vaaraa, kun ystävät kiiruhtivat hänen huoneeseensa kertomaan, että viranomaiset olivat tulossa pidättämään hänet. Samassa ulko-ovelta kuului äänekäs koputus. Hetkeäkään ei ollut hukattavissa. Ystävät pidättivät viranomaisia ovella, toisten auttaessa uskonpuhdistajaa laskeutumaan ikkunasta. Hän kiiruhti nopeasti erään uskonpuhdistusta kannattavan työmiehen mökkiin. Siellä hän pukeutui tämän vaatteisiin ja lähti kuokka olalla kulkemaan kohti etelää, kunnes pääsi turvaan Margaretan hallintoalueelle. Kauan ei Calvin voinut pysyä toimettomana. Heti kun myrsky oli hieman laantunut, hän valitsi uudeksi työkentäkseen Poitiersin, missä uudet käsitykset olivat jo saaneet kannatusta. Kaiken säätyiset henkilöt kuuntelivat mielellään evankeliumia. Kuulijoiden määrän lisääntyessä pidettiin turvallisempana kokoontua kaupungin ulkopuolelle. Kokouspaikaksi valittiin luola, jonka puut ja ulkonevat kalliot peittivät näkyvistä. Tässä syrjäisessä paikassa luettiin ja selitettiin Raamattua. Siellä Ranskan protestantit viettivät ensimmäisen kerran Herran ehtoollista. Tästä pienestä seurakunnasta lähetettiin työhön useita uskollisia evankelistoja. Vielä kerran Calvin palasi Pariisiin, mutta totesi työn siellä lähes mahdottomaksi. Lopulta hän päätti lähteä Saksaan. Tuskin hän oli poistunut Ranskasta, kun myrsky puhkesi. Ranskan uskonpuhdistajat päättivät iskeä Rooman taikauskoisia käsityksiä vastaan niin rohkeasti, että koko kansakunta heräisi. Eräänä yönä asetettiin kaikkialle Ranskaan messua vastustavia julisteita. Tämä innokas, mutta harkitsematon teko antoi Rooman kannattajille tekosyyn vaatia harhaoppisten hävittämistä valtaistuinta ja kansakunnan rauhaa uhkaavina kiihottajina. Yksi julisteista oli kiinnitetty kuninkaan makuuhuoneen oveen. Tämä ennen kuulumaton röyhkeys herätti kuninkaan vihan. Hän ilmaisi raivonsa kauhistuttavin sanoin: "Ottakaa erotuksetta kiinni kaikki, joita epäillään luterilaisesta harhaopista. Minä aion hävittää heidät kaikki." Kuningas oli päättänyt asettua kokonaan Rooman puolelle. Hirmuvallan aika. Eräs köyhä puhdistetun uskon kannattaja, jolla oli ollut tapana kutsua uskovia salaisiin kokouksiin, pidätettiin ja määrättiin välittömän roviolla polttamisen uhalla opastamaan paavin salainen asiamies kaupungin jokaisen protestantin kotiin. Liekkien pelko voitti, ja hän suostui kavaltamaan veljensä. Kuninkaan salapoliisi Morin kiersi petturin kanssa hitaasti ja äänettömästi kaupungin katuja. Kun he saapuivat luterilaisen talon eteen, petturi antoi merkin, mutta sanaakaan ei lausuttu. Kulkue pysähtyi, taloon hyökättiin, perhe raahattiin ulos ja pantiin kahleisiin, minkä jälkeen kammottava kulkue lähti etsimään uusia uhreja. Morin pani koko kaupungin vapisemaan. Se oli hirmuvallan aikaa. Uhrit surmattiin julmasti kiduttamalla. Oli annettu nimenomainen määräys pitää tuli heikkona heidän kärsimystensä pitkittämiseksi. Mutta he kuolivat voittajina. Heidän uskollisuutensa ei horjunut. Heidän rauhansa ei häiriintynyt. Vainoajat tunsivat kärsineensä tappion. Koko Pariisi sai nähdä, millaisen muutoksen uudet käsitykset voivat saada aikaan ihmisissä. Mikään saarnatuoli ei vetänyt vertoja marttyyrin roviolle. Tyyni ilo, joka valaisi näiden ihmisten kasvot matkalla teloituspaikalle, vetosi vastaan sanomattoman kaunopuheisesti evankeliumin puolesta.
Protestantteja syytettiin katolilaisten joukkomurhan, hallituksen kaatamisen ja kuninkaan murhan suunnittelusta. Väitteiden tueksi ei voitu esittää pienintäkään todistetta. Viattomiin protestantteihin kohdistuneet julmuudet eivät jääneet rankaisematta, vaan tuottivat satoja vuosia myöhemmin kuninkaalle, hallitukselle ja alamaisille juuri sen turmion, jota syyttäjät olivat ennustaneet. Mutta sen panivat toimeen uskottomat ja paavilaiset itse. Protestantismin tukahduttaminen syöksisi Ranskan näihin hirvittäviin onnettomuuksiin. Kaikki yhteiskuntaluokat olivat nyt epäluulon ja kauhun vallassa. Sadoittain ihmisiä lähti Pariisista vapaaehtoiseen maanpakoon, ja näin monet ensimmäisen kerran paljastivat olevansa puhdistetun uskon suosioita. Paavin kannattajat hämmästyivät ajatellessaan kerettiläisiä, joita he olivat tietämättään suvainneet. Painotyö kielletään. Frans ensimmäinen oli koonnut hovinsa oppineita miehiä kaikista maista. Mutta nyt halutessaan hävittää kerettiläisyyden, tämä tieteiden suojelija kielsi painotyön kaikkialla Ranskassa. Frans ensimmäinen on yksi niistä monista historiallisista esimerkeistä, jotka osoittavat, ettei älyllinen sivistys suojaa uskonnolliselta suvaitsemattomuudelta ja vainolta. Papit vaativat, että taivasta loukannut messun tuomitseminen pitäisi sovittaa verellä. Tämä kauhistuttava rituaali oli määrä suorittaa 21. tammikuuta 1535. Jokaisen oven edessä paloi soihtu pyhän sakramentin kunniaksi. Ennen aamun koittoa muodostettiin kulkue kuninkaan palatsin luona. Pariisin piispa kantoi ehtoollisleipää upean kunniakatoksen alla, jota 4 ylhäistä ruhtinasta kannatteli. Ehtoollisleivän jäljessä kulki kuningas, Frans ensimmäinen, ilman kruunua ja kuninkaan viittaa. Jokaisen alttarin edessä hän kumartui nöyrästi. Ei omaa sieluaan saastuttavien paheiden ja käsiään tahraavan viattoman veren vuoksi, vaan niiden alamaistensa kuoleman synnin vuoksi, jotka olivat uskaltaneet tuomita messun. Piispan palatsin suuressa salissa hallitsija piti puheen ja valitti liikuttavan kaunopuheisin sanoin kansakuntaa kohdannutta rikosta, häväistystä, surun ja häpeän päivää. Hän kehotti jokaista uskollista alamaista avustamaan Ranskaa uhkaavan vaarallisen harhaoppisuuden hävittämisessä. Kyyneleet tukahduttivat hänen äänensä, ja kaikki läsnäolijat itkivät vakuuttaen yksimielisesti: me tahdomme elää ja kuolla katolisen uskon puolesta. Jumalan armo oli ilmestynyt, mutta Ranska oli kääntynyt pois ja valinnut mieluummin pimeyden kuin valon. Ranskalaiset olivat kutsuneet pahan hyväksi ja hyvän pahaksi, ja niin he olivat joutuneet tahallisen itsepetoksen uhriksi. He olivat tieten tahtoen hylänneet valon, joka olisi voinut pelastaa heidät petoksesta ja tahraamasta käsiään vereen. Jälleen muodostettiin kulkue. Lyhyen matkan päähän toisistaan oli pystytetty rovioita, joilla tietyt protestanttiset kristityt oli määrä polttaa elävältä. Oli sovittu, että risukimput sytytettäisiin heti, kun kuningas lähestyi, ja että kulkue pysähtyisi seuraamaan teloitusta. Uhrit eivät epäröineet. Kun erästä kehotettiin peruuttamaan, hän vastasi: uskon vain siihen, mitä profeetat ja apostolit muinoin saarnasivat, ja mihin koko pyhien joukko uskoi. Luotan Jumalaan, joka pystyy vastustamaan kaikkia helvetin voimia. Palatsin luona väkijoukko hajaantui. Kuningas ja prelaatit poistuivat, onnitellen itseään siitä, että työ jatkuisi, kunnes harhaoppisuus oli kokonaan hävitetty. Ranskan torjuma rauhan evankeliumi tultaisiin hävittämään liiankin perusteellisesti, ja seuraukset olisivat hirvittäviä. 21. tammikuuta 1793 Pariisin kaduilla nähtiin toinen kulkue. Jälleen kuningas oli huomion keskipisteessä. Jälleen oli meteliä ja huutoja,
Jälleen vaadittiin lisää uhreja. Jälleen nähtiin synkkiä teloituslavoja ja jälleen päivän tapahtumat päättyivät hirvittäviin teloituksiin. Vangitsijoitaan ja pyöveleitään vastaan kamppaileva Ludwig 16 raahattiin mestauspölkylle ja pidettiin siinä väkisin, kunnes kirves oli pudonnut ja hänen irronnut päänsä vieri lavalle. Saman paikan lähistöllä tapettiin giljotiinilla 2800 ihmistä. Uskonpuhdistus oli antanut maailmalle avoimen raamatun. Ääretön rakkaus oli paljastanut ihmisille taivaan periaatteet. Kun Ranska torjui taivaan lahjan, se kylvi tuhon siemenet. Syyn ja seurauksen laki johti väistämättä vallankumoukseen ja hirmuvallan aikaan. Rohkea ja innokas Farel oli joutunut pakenemaan synnyinmaastaan Sveitsiin. Kuitenkin hän vaikutti yhä merkittävästi Ranskan uskonpuhdistukseen. Muiden maanpakolaisten avustamana hän käänsi saksalaisten uskonpuhdistajien kirjoituksia ranskaksi, ja niitä, samoin kuin ranskankielistä raamattua, painettiin suuria määriä. Kirjaevankelistat myivät näitä teoksia laajalti Ranskassa. Farel aloitti työnsä Sveitsissä vaatimattomana koulumestarina ja opetti varovasti raamatun totuuksia. Jotkut uskoivat, mutta papit yrittivät estää hänen työnsä ja kiihottivat taikauskoista kansaa vastustamaan sitä. Tämä ei voi olla Kristuksen evankeliumia, papit väittivät, koska sen saarnaaminen ei tuo rauhaa, vaan sodan. Kylästä kylään hän kiersi nälkäisenä, kylmissään ja väsyneenä. Joka paikassa hänen henkensä oli vaarassa. Hän saarnasi toreilla, kirkoissa ja joskus tuomiokirkkojenkin saarnatuoleissa. Useammin kuin kerran hänet piestiin henkihieveriin. Mutta hän ei antanut periksi. Kerran toisensa jälkeen hän näki paavilaisuuden linnoituksina toimineiden kylien ja kaupunkien avaavan porttinsa evankeliumille. Farel oli halunnut pystyttää protestanttien lipun Geneveen. Jos tämä kaupunki voitettaisiin, se muodostaisi uskonpuhdistuksen keskuksen Ranskassa, Sveitsissä ja Italiassa. Monet ympäröivistä kaupungista ja kylistä oli voitettu. Yksi ainoa seuralainen mukanaan hän saapui Geneveen. Mutta hän sai pitää vain kaksi saarnaa. Papit kutsuivat hänet kirkkoneuvoston kokoukseen ja tulivat paikalle aseet kätkettyinä vaatteiden alle, sillä he olivat päättäneet riistää hänen henkensä. Huristunut väkijoukko kokoontui varmistamaan hänen kuolemansa siltä varalta, että hän pääsisi pakoon kirkkoneuvostoa. Viranomaisten ja aseistetun joukon läsnäolo pelasti kuitenkin hänen henkensä. Varhain seuraavana aamuna hänet vietiin järven yli turvaan. Näin päättyi hänen ensimmäinen yrityksensä evankelioida Geneve. Seuraavaan yritykseen valittiin alhaisempi välikappale. Niin vaatimattoman näköinen nuori mies, että uskonpuhdistuksen ystäviksi tunnustautuneetkin kohtelivat häntä kylmästi. Mutta mitä hänenlaisensa voisi tehdä siellä, missä Farel oli torjuttu? Mikä maailmassa on hulluutta, sen Jumala valitsi, saattaakseen viisaat häpeään. Koulumestari Froment. Froment aloitti työnsä koulumestarina. Lapset kertoivat kotonaan totuuksista, joita hän opetti koulussa. Pian vanhemmat tulivat kuulemaan raamatun selityksiä. Uusia testamentteja ja kirjasia levitettiin avoimesti. Jonkin ajan kuluttua myös tämä työntekijä joutui pakenemaan, mutta hänen opettamansa totuudet olivat juurtuneet ihmisten mieleen. Uskonpuhdistus oli pantu alulle. Saarnaajat palasivat, ja lopulta Genevessä aloitettiin protestanttiset Jumalan palvelukset. Kaupunki oli jo ilmoittanut olevansa uskonpuhdistuksen puolella, kun Calvin astui sen porteista sisään. Hän oli matkalla Baseliin, mutta joutuikin kiertämään Geneven kautta. Tässä vierailussa Farel näki Jumalan käden. Vaikka Geneve oli ottanut vastaan puhdistetun uskon, uudesti syntymisen saa sydämessä aikaan pyhä henki, eivät neuvoston päätökset. Geneven väki oli kyllä torjunut Rooman arvovallan,
mutta ei ollut yhtä valmis luopumaan paheista, jotka olivat kukoistaneet sen hallitessa. Jumalan nimessä Farel pyysi hartaasti nuorta evankelistaa jäämään työhön. Calvin säikähti. Häntä pelotti ryhtyä tekemisiin rohkeiden ja vieläpä väkivaltaisten geneveläisten kanssa. Hän halusi löytää rauhallisen opiskelupaikan ja sieltä käsin opettaa ja rakentaa seurakuntia kirjapainon välityksellä. Mutta hän ei uskaltanut kieltäytyä. Hänestä tuntui, että Jumalan käsi ojentui alas taivaasta, tarttui häneen ja naulitsi hänet peruuttamattomasti paikkaan, mistä hän niin kiihkeästi halusi lähteä. Kirkon kirousten jylinä. Paavin kiroukset jylisivät Geneveä vastaan. Miten tämä pieni kaupunki voisi vastustaa voimakasta pappisvaltaa, joka oli pakottanut kuninkaat ja keisarit alistumaan? Uskonpuhdistuksen ensimmäiset voitot olivat takanapäin, ja Rooma kokosi uusia joukkoja sen tuhoamiseksi. Perustettiin jesuiittaveljestö, paavin kirkon puolustajista julmin, häikäilemättömin ja mahtavin. Jesuiitat eivät piitanneet luonnollisen kiintymyksen vaatimuksista ja omantunnon äänestä, eivätkä tunnustaneet muita sääntöjä ja siteitä kuin oman järjestönsä antamat. Kristuksen evankeliumi oli tehnyt kannattajansa kykeneviksi kohtaamaan kärsimyksiä, sietämään kylmää, nälkää, raadantaa ja köyhyyttä, korottamaan totuutta piinapenkistä, vankityrmästä ja polttoroviosta välittämättä. Jesuiittojen oppi teki kannattajansa niin fanaattisiksi, että he pystyivät kohtaamaan samanlaisia vaaroja ja vastustamaan totuuden voimaa kaikilla petoksen aseilla. Mikään rikos ei ollut heille liian suuri, ei mikään petos liian alhainen, eikä mikään valepuku liian vastenmielinen. Heidän vakaa aikomuksensa oli tuhota protestantismi ja palauttaa paavin ylivalta. He vierailivat vankiloissa ja sairaaloissa, auttoivat sairaita ja köyhiä ja käyttivät Jeesuksen pyhää nimeä, hänen joka vaelsi ympäri ja teki hyvää. Mutta moitteetun ulkokuori kätki usein alleen rikollisia ja vaarallisia aikeita. Järjestön perusperiaatteita oli, että tarkoitus pyhittää keinot. Valehtelu, varkaus, väärä vala ja salamurha olivat suositeltavia, kun ne palvelivat kirkon etua. Jesuiitat soluttautuvat valtion virkoihin, etenivät kuninkaiden neuvonantajiksi ja vaikuttivat kansakuntien politiikkaan. He ryhtyivät palvelijoiksi vakoillakseen isäntiään. He perustivat oppikouluja ruhtinaille ja aatelisille ja kouluja rahvaalle. Protestanttisten vanhempien lapsia houkuteltiin noudattamaan paavinkirkon rituaaleja. Näin pojat kavalsivat vapauden, jonka puolesta isät olivat ponnistelleet ja uhrautuneet. Mihin tahansa jesuiitat menivät, siellä paavikunnan asema elpyi. Heidän valtansa lisäämiseksi julkaistiin bulla, joka vakiinnutti uudelleen inkvisition. Paavilliset hallitsijat käynnistivät jälleen tämän kammottavan tuomioistuimen toiminnan, ja salaisissa vankityrmissä tehtiin taas julmuuksia, jotka ovat liian kammottavia päivänvaloon tuotaviksi. Monissa maissa tuhannet kansan parhaimmistoon kuuluvat, kaikkein älykkäimmät ja oppineimmat, surmattiin tai ajettiin maanpakoon. Uskonpuhdistuksen voittoja. Sellaisia keinoja Rooma käytti tukahduttaakseen uskonpuhdistuksen valon ja palauttaakseen pimeän keskiajan tietämättömyyden ja taikauskon. Mutta Jumalan siunausten ja niiden jalojen miesten ponnistusten avulla, jotka hän kutsui Lutherin seuraajiksi, protestantismi ei kärsinyt tappiota. Sen voima ei ollut riippuvainen ruhtinaiden aseista. Vähäpätöisimmistä ja heikoimmista kansoista tuli sen linnakkeita. Pieni Geneve, Espanjan tyranniaa vastaan taisteleva Hollanti ja kylmä, karu Ruotsi saavuttivat voittoja uskonpuhdistukselle. Lähes 30 vuotta Calvin työskenteli Genevessä vahvistaakseen uskonpuhdistusta kaikkialla Euroopassa. Vaikka hänen menettelytapansa ja oppinsa eivät olleet virheettömiä,
Hän levitti tärkeitä totuuksia, puolusti protestantismia paavinkirkon uutta nousua vastaan ja edisti yksinkertaisia ja puhtaita elämäntapoja reformoiduissa seurakunnissa. Genevestä lähetettiin julkaisuja ja opettajia levittämään puhdistettua oppia. Sieltä kaikkien maiden vainotut odottivat neuvoja ja rohkaisua. Calvinin kaupunki tuli koko läntisen Euroopan vainottujen uskonpuhdistajien turvapaikaksi. He olivat tervetulleita ja heistä pidettiin hyvää huolta. Löydettyään uuden kodin, he siunasivat sitä taidoillaan, oppineisuudellaan ja hurskaudellaan. Urhea skotlantilainen uskonpuhdistaja John Knox, monet englantilaiset, puritaanit, Hollannin ja Espanjan protestantit sekä Ranskan hugenotit veivät Genevestä totuuden soihdun valaisemaan synnynmaansa pimeyttä. 13. luku. Alankomaat ja Skandinaavia. Alankomaissa paavin tyrannia herätti varhain vastustusta. 700 vuotta ennen Lutteria kaksi piispaa, jotka erään lähetystön jäseninä Roomassa käydessään olivat oppineet tuntemaan pyhän istuimen todellisen luonteen, esittivät paavia vastaan rohkeita syytöksiä. Sinä asetut Jumalan temppeliin. Et ole lampaille paimen, vaan susi. Sinun tulisi olla palvelijoiden palvelija, kuten sinä itseäsi nimität, mutta pyritkin herrojen herraksi. Sinä teet Jumalan käskyt halveksituiksi. Vuosisadasta toiseen nousi henkilöitä, jotka toistivat tämän vastalauseen. Valdolaisten raamatun he käänsivät hollannin kielelle ja totesivat, että se oli erittäin hyödyllinen. Ei piloja, ei satuja, ei joutavuuksia, ei valheita, vaan ainoastaan totuuden sanoja. Näin kirjoittivat ikivanhan uskon ystävät 12. vuosisadalla. Sitten alkoivat paavilliset vainot, mutta uskovien määrä kasvoi jatkuvasti. He julistivat, että Raamattu on ainoa erehtymätön auktoriteetti uskon asioissa, ja että ihmisiä ei tule pakottaa uskomaan, vaan heidät on voitettava saarnan avulla. Lutherin opetukset tavoittivat Alankomaissa vilpittömiä ja uskollisia miehiä, jotka ryhtyivät saarnaamaan evankeliumia. Menno Simons, joka oli kasvatettu roomalaiskatolilaiseksi ja vihitty papiksi, ei tuntenut lainkaan Raamattua eikä harhaopin pelosta suostunut edes lukemaan sitä. Hän yritti vaientaa oman tunnon äänen kevytmielisellä elämällä, mutta turhaan. Jonkin ajan kuluttua hän ryhtyi tutkimaan uutta testamenttia, joka yhdessä Lutherin kirjoitusten kanssa sai hänet ottamaan vastaan puhdistetun uskon. Pian tämän jälkeen Menno näki, miten eräs mies tapettiin, koska hän oli antanut kastaa itsensä uudelleen. Tämä sai hänet tutkimaan, mitä Raamattu sanoi lapsikasteesta. Hän havaitsi, että kasteen ehtona oli katumus ja usko. Menno erosi paavin kirkosta ja omistautui löytämiensä totuuksien opettamiseen. Sekä Saksassa että Alankomaissa esiintyi kiihkoilijoita, jotka rikkoivat järjestystä, käyttäytyvät sopimattomasti ja valmistelivat kapinaa. Menno vastusti ankarasti intoilijoiden vääriä oppeja ja juonia. 25 vuoden ajan hän kierteli Alankomaissa ja Pohjois-Saksassa. Hän ulotti vaikutuksensa laajalle ja havainnollisti opetuksiaan omalla elämällään. Hän oli rehellinen mies, nöyrä ja vaatimaton, vilpitön ja innokas. Suuri joukko kääntyi hänen työnsä tuloksena. Saksassa Kaarle V oli kieltänyt uskonpuhdistuksen, mutta ruhtinaat vastustivat hänen tyranniuttaan. Alankomaissa hänen valtansa oli suurempi. Vainojulistukset seurasivat nopeasti toisiaan. Raamatun lukeminen, kuuleminen tai saarnaaminen, Jumalan rukoileminen yksinäisyydessä, kieltäytyminen kuvainpalvonnasta ja virsien laulaminen olivat kuolemalla rangaistavia rikoksia. Tuhannet kuolivat Kaarlen ja Filip II:n hallituskaudella. Kerran tuontiin inkvisiittoriaan eteen kokonainen perhe,
jota syytettiin messun laiminlyömisestä ja jumalanpalveluksen pitämisestä kotona. Nuorin poika vastasi, me polvistumme ja rukoilemme, että Jumala valaisisi mielemme ja antaisi anteeksi syntimme. Rukoilemme hallitsijamme puolesta, että hänen hallituksensa olisi menestyksekäs ja elämänsä onnellinen. Rukoilemme viranomaisten puolesta, että Jumala varjelisi heidät. Isä ja yksi pojista tuomittiin polttorovioille. Miesten lisäksi naiset ja tytöt osoittivat peräänantamatonta rohkeutta. Vaimoilla oli tapana seisoa polttorovion vieressä ja kuiskailla tulessa kärsivälle puolisolleen lohduttavia sanoja tai laulaa rohkaisevia virsiä. Kun nuoria tyttöjä haudattiin elävältä, he kevivät pitkälleen kuin olisivat menneet huoneeseensa levolle. Mestaus lavalle ja tuleen he astuivat parhaissa vaatteissaan, ikään kuin olisivat menossa häihinsä. Vaino lisäsi totuuden todistajien lukumäärää. Vuodesta toiseen hallitsija jatkoi julmuuksiaan, mutta turhaan. Lopulta Wilhelm Oranialainen antoi Hollannille vapauden palvella Jumalaa. Tanskan uskonpuhdistus. Pohjoismaihin evankeliumi tuli rauhallisesti. Wittenbergistä kotiin palaavat opiskelijat toivat puhdistetun uskon Skandinaviaan. Myös Lutherin kirjoitukset levittivät valoa. Pohjolan karaistunut kansa kääntyi pois Rooman turmeluksesta ja taikauskosta ottaakseen vastaan Raamatun elähdyttävät totuudet. Tausen, Tanskan uskonpuhdistaja, osoitti jo varhain lapsena suurta älykkyyttä ja meni luostariin. Kävi ilmi, että hänellä oli lahjoja, jotka lupasivat hyvää palvelusta kirkolle. Nuori ylioppilas sai valita mieleisensä yliopiston Saksasta tai Alankomaista. Ehtona oli vain yksi. Hän ei saisi mennä Wittenbergiin panemaan itseään alttiiksi harhaopin vaaroille. Tausen meni Kölniin, joka oli paavilaisuuden tukikohtia. Siellä hän kyllästyi pian. Siihen aikaan hän luki mielellään Lutherin kirjoituksia ja halusi saada uskonpuhdistajalta henkilökohtaista opetusta. Mutta silloin hän saattaisi menettää priorin tuen. Hän teki ratkaisunsa nopeasti ja siirtyi opiskelijaksi Wittenbergiin. Palattuaan Tanskaan hän ei paljastanut salaisuuttaan, mutta pyrki johtamaan toverinsa puhtaampaan uskoon. Hän avasi Raamatun ja saarnasi heille Kristusta syntisen ainoana pelastuksen toivona. Priori raivostui, sillä hän oli toivonut Tausenista Rooman puolustajaa. Hänet lähetettiin toiseen luostariin ja suljettiin kammioonsa. Kalterien läpi hän välitti tovereilleen tiedon totuudesta. Jos tanskalaiset isät olisivat hallinneet kirkon menettelytavat harhaoppisia kohtaan, Tausenin ääntä ei olisi enää koskaan kuultu. Mutta sen sijaan, että he olisivat sulkeneet hänet maanalaiseen vankiluolaan, he karkottivat hänet luostarista. Äskettäin annettu kuninkaallinen julistus tarjosi suojan uuden opin julistajille. Kirkot avattiin hänelle ja kansaa tulvi kuuntelemaan. Tanskankielinen uusi testamentti levisi laajalle. Pyrkimykset työn lopettamiseksi vain edistivät sitä. Ja ennen pitkää Tanska ilmoitti ottaneensa vastaan puhdistetun uskon. Edistystä Ruotsissa. Myös nuoret ruotsalaiset veivät Wittenbergistä elämän vettä maanmiehilleen. Ruotsin uskonpuhdistuksen johtajat Olaus ja Laurentius Petri opiskelivat Lutherin ja Melanchtonin johdolla. Suuren uskonpuhdistajan tavoin Olaus herätti kansan kaunopuheisuudellaan, kun taas Laurentius oli Melanchtonin tavoin harkitseva ja rauhallinen. Molemmat olivat järkkymättömän rohkeita. Katoliset papit kiihottivat tietämätöntä ja taikauskoista kansaa, ja Olaus Petri oli useita kertoja menettää henkensä. Mutta näitä uudistajia suojeli kuningas, joka kannatti uskonpuhdistusta ja otti mielihyvin vastaan heidän apunsa taistelussa Roomaa vastaan. Ruotsin hallitsijan ja johtavien miesten edessä Olaus Petri puolusti taitavasti
puhdistettua uskoa. Hän totesi, että kirkkoisien opetukset tulee hyväksyä vain silloin, kun ne ovat sopusoinnussa Raamatun kanssa, ja että uskon keskeiset opinkohdat on esitetty Raamatussa niin selvästi, että kaikki voivat ne ymmärtää. Tämä taistelu osoittaa meille, millaisia uskonpuhdistajien armeijan sotilaat olivat. He eivät olleet oppimattomia, hurmahenkisiä, meluisia rettelöitsijöitä, kaukana siitä. He olivat miehiä, jotka olivat tutkineet Jumalan sanaa ja osasivat käyttää Raamatun tarjoamia aseita. He olivat tutkijoita ja teologeja, miehiä, jotka hallitsivat perusteellisesti koko evankeliumin totuuden järjestelmän ja voittivat helposti skolastiset saivartelijat ja Rooman korkeat kirkonmiehet. Ruotsin kuningas otti vastaan protestanttisen uskon, ja valtiopäivät ilmoittivat tukevansa sitä. Kuninkaan pyynnöstä Petrin veljekset ottivat tehtäväkseen koko Raamatun kääntämisen. Valtiopäivät määräsivät, että sananjulistajien oli kaikkialla maassa selitettävä Raamattua ja että koululaiset tuli opettaa lukemaan sitä. Rooman sorrosta vapautunut kansakunta saavutti sellaisen mahdin ja suuruuden, mitä sillä ei ollut koskaan ollut. 100 vuotta myöhemmin tämä siihen asti heikko kansa tuli ainoana Euroopan maana Saksan avuksi kauhistuttavassa 30-vuotisessa sodassa. Koko Pohjois-Eurooppa näytti joutuvan uudelleen Rooman hirmuvallan alle. Ruotsin sotajoukot auttoivat Saksaa voittamaan protestanteille uskonnonvapauden ja palauttamaan omantunnon vapauden niihin maihin, jotka olivat ottaneet vastaan uskonpuhdistuksen. 14. luku. Valo leviää Britanniassa. Samaan aikaan, kun Luther avasi suljetun Raamatun Saksan kansalle, Jumalan henki kannusti Tyndaleä tekemään samoin Englannissa. Wycliffen Raamattu oli käännetty latinalaisesta tekstistä, jossa oli paljon virheitä. Käsin kirjoitetut jäljennökset olivat niin kalliita, että niiden levikki oli vähäinen. Vuonna 1516 painettiin Uusi testamentti ensimmäisen kerran alkuperäisellä kreikan kielellä. Monet aikaisempien jäljennösten virheistä korjattiin ja tekstin ajatus ilmaistiin selkeämmin. Tämä johti monet sivistyneet tuntemaan paremmin totuuden ja antoi uskonpuhdistukselle uutta vauhtia. Suurin osa tavallisesta kansasta oli kuitenkin vailla Jumalan sanaa. Tyndale päättäisi Wycliffen työn antamalla Raamatun maan miehilleen. Hän saarnasi vakaumustaan pelottomasti. Paavilaisten väitteeseen, että kirkko oli antanut Raamatun ja että kirkko yksin pystyi selittämään sitä, Tyndale vastasi, te ette suinkaan antaneet meille Raamattua, vaan päinvastoin olette kätkeneet sen meiltä. Te poltatte sen opettajat, ja jos voisitte, polttaisitte itse Raamatunkin. Tyndalen julistus herätti suurta mielenkiintoa, mutta papit yrittivät mitätöidä hänen työnsä. Mitä on tehtävä, hän huudahti. En voi olla kaikkialla. Oi, jospa kristityillä olisi Raamattu omalla kielellään, niin he pystyisivät itse vastustamaan näitä saivartelijoita. Ilman Raamattua on mahdotonta juurruttaa maallikoita totuuteen. Uusi suunnitelma valtasi nyt hänen mielensä. Eikö evankeliumin tulisi puhua keskuudessamme englannin kieltä? Pitääkö kirkolla olla keskipäivällä vähemmän valoa kuin aamun koitteessa? Kristittyjen on luettava Raamattua äidin kielellään. Vain Raamatusta ihmiset löytäisivät totuuden. Hänen kanssaan kiistelevä oppinut katolilainen huudahti, meidän on parempi olla ilman Jumalan lakeja kuin ilman paavin lakeja. Tyndale vastasi, minä uhmaan paavia ja kaikkia hänen lakejaan, ja jos Jumala antaa minun elää, niin muutaman vuoden kuluttua saan aikaan sen, että auraa ohjaava poika tuntee Raamatun paremmin kuin sinä.
Uusi testamentti englanniksi. Vainottuna Tyndale joutui lähtemään kodistaan. Hän meni Lontooseen ja sai työskennellä siellä jonkin aikaa rauhassa. Mutta sitten paavin kannattajat pakottivat hänet jälleen pakenemaan. Koko Englanti näytti olevan häntä vastaan. Saksassa hän aloitti englanninkielisen Uuden testamentin painamisen. Kun häntä kiellettiin painamasta yhdessä kaupungissa, hän siirtyi toiseen. Lopulta hän meni Wormsiin, missä Luther oli joitakin vuosia aikaisemmin puolustanut evankeliumia valtiopäivillä. Tuossa kaupungissa oli paljon uskonpuhdistuksen ystäviä. Pian valmistui 3000 uutta testamenttia, ja samana vuonna ilmestyi toinen painos. Jumalan sana kuljetettiin salaa Lontooseen, ja se levisi ympäri maan. Paavin kannattajat yrittivät turhaan tukahduttaa totuuden. Durhamin piispa osti erään kirjakauppiaan koko raamattuvaraston tuhotakseen sen, sillä hän luuli siitä koituvan työlle haittaa. Mutta näin saaduilla rahoilla ostettiin tarvikkeita uutta ja parempaa painosta varten. Kun Tyndale otettiin myöhemmin vangiksi, hänet luvattiin vapauttaa, jos hän paljastaisi niiden nimet, jotka auttoivat häntä raamattujen kustantamisessa. Hän vastasi, että Durhamin piispa oli tehnyt enemmän kuin kukaan muu maksamalla suuren summan varastoon jääneistä kirjoista.